Moro! Mä oon käyttänyt paljasilakkakenkiä nyt parisen vuotta. Mulla on nykyään kaikki kengät leveitä, ohutpohjaisia ja koko roppu voi paljon paremmin. Nyt sitten viimeisimpänä on alkanut testailemaan Vaistoan uusia treenikenkiä. Mä oon nyt pari viikkoa niitä testannut salibändissä ja punttisalilla. Tällä viikolla kun mä kävin Sählyssä, nyt niinku toinen viikko niillä kengillä menossa, niin mä tajusin jälkeenpäin, että mun nivelrikkopolvi ei turvonnut eikä tullut kipiäksi ensimmäistä kertaa tosi pitkään aikaa.